joko lähtee. Hippis. Kunnon finski turisti ottaa sämpylää. Kunnon tällaista, melkein sanoisiko lihaisaa. No, jätetään sanomatta, tiedätte kyllä. No, tällainen nautitaan monikulttuurisesta Tukholmasta taustalla Piip, Moskovan oblastin vieraita. Peräämme suomalaista Tampereelta kuljetettua vettä. Ja otamme lievän pigmenttisuojauksen tällainen elokuun ensimmäisellä viikolla, jotta ettemme erotu liikaa tästä monikulttuurisesta ympäristöstä. Tarkoitus oli viihtyä pitempäänkin tuolla antijihadistien tilaisuudessa, mutta koska ystävällinen ruotsalainen poliisi neuvoi, että en jäisi paikalle kello 14, kerta käsky oli Ruotsin turvallisuuspoliisilta, että Lehto pannaan putkaa, niin kiitos tälle ruotsalaiselle poliisille, joten Lehto tuli katselemaan taidetta, kuten kunnon vilakuvataiteilijan kuuluukin vedenjuonin ja lohivoileivän äärellä välillä tehdäkin. Ja voin suositella. Tämä voittaa monenlaiset erilaiset ählämypizzat. Sämpylää ja lohta väliin ja kurkkuja ja tomaattia. Omat eväät. Se on soppupojan valtti. Kapteeni America Style. Kilpi vain jäi pois. Sen takavarikoi Ruotsin turvallisuuspoliisi. Kiitämme.